Jaha, päivä, että päsähti. Enkä ne silmät niinku punottaa kuvassa näyttää. Vai särkikö minä? Kokeillapa semmoista suoritusta, että ei varmaan ole kukka ikinä tehnyt. Ei ainakaan tällä kylällä. Ehkä, en minä. Kokeilenpa purkkoa tuota vessanpytty tuota silmät kiinni. Tai koko pyttyä, vaan tuolta sisuskalut irti, mitkä pitää purkkoa silloin, kun niitä korjataan. En tiedä, kuvaako se mitään, mutta en minä soittanut väliin. Vai. No, pipo silmille työkalut on suurin piirtein. En näe mitään. Sulukkuhan tämä on tässä ensi kylässä. Mistä se helvetistä minä selli? En älynä äsken sulukkuun panna kun... Oli vielä pipo pihassa. Tuosta katse sua. Eiköhän mä. Ja tästä. Säiliö tyhjäks. Eihän tuota taida täällä. Tämä ehkä on hankalin tämä ruuvi irrotus. Tasakärkinen. Tämä lentää joskus tuota... Tämä on ruuvi, niin... Kun silmät on aakikin. Hevon persreikki. No niin. Missä se on? Ja kaari tietysti kun olisi ollut. No. Missä se? Huima suoritus on tämä. Talonmies on eri mies. Ja. Siinähän se on. Samalla voi vähän esitellä näitä, että näin sitä korjattaa. Eli tuossahan tuon tyhjennyksen lätkä, kumiksen sitä sanoo tänne. Vähän on limoottunut tuo. Anna se tuo. Tuonne ja... Vähän on nyt on puistookki, kun on vähän... Paskaset. Limoottuu sillä pytyyn sisällä niin mukavasti. Tuolla on melko hyytelle. Tätä vettä sitä juua, mikä se tiellä on. Seinä on täyttölohja. No. Eipä siin. Sitten tuolta vaan ruuvit aaki ja uus kumi sinnekin ja muut osat ja aiku vaan pytty kassa. Tuo paikalle ja... Tuo vähän tuon pannuun.
purkkohan minä lupasin tämän, mutta pannaan nyt vähän kassan. Ei jää ihan levällä. Mennään mitään. Oi. Nyt ei sovi käsi. Säilössä. Tuo sitten minnekäsen tuon. Tulkos tuo oikein? Tuo. Kohan vielä harjoittelen seuraavat 17 vuotta tää, niin sitten voin vaihtua nuokki osat tuonne sokkon. On nyt on tämmönen kassas ja pihinkään, että on hankala. No. Minkäs minä panin se nup? Perkele. Tuu. Nyt pitäis tuo ruuvis vaan, kun painasin tuonne sisuksiin. Koko ideo tuossa vai koko odi, menkö vierin? Vai alko se arabia vai millä tekstillä tämä? En muista. Oho. Tämä on hankalin tämä ruuvin pyöritys. Tosi hankala on siljatkin pyöritys. Tasakerki ruuvi. Näinkö se pyörä? Pyörä. Katsotaan vieläkö tuo. Sulku on jossain. Ainakin tää. Hullu on tuo. Eipä noita vaihella noita osia, kun ei tämä vuoi. Mitä noita? Tai sitten kun ruppee vuotamaan, niin vaihdetaan tota silmät kiinni ja suu auki ja kädet selän takana ja jalat niskan takaa. Hyvin täyttä, ei voi tuo stop noise eikä mikki. Lai la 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 la. Lai la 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 lai. Omaa kaivo tässä aikana oli, niin tuota, sille on nuo pytyin sisukset edelleen tuosta ruoasta ves mötskyä vähän, vaikka on putketti tallo jo uusattu, mutta pytyin sisukset on vähän ruskistunut. Noin se katkes. Kyllä. Pyty ossoo purkkoa vaikka pipo olisi tippuna silmille.
Eipä siinä. Palataan asiaan. Eiku hei. Perkele tullu pimmät, en jää mitään.